Metsäyhtiöiden puukartelli saattaa johtaa jopa miljardikorvauksiin. Hovioikeus katsoo, että korvauksien vaatimisoikeus ei ole vanhentunut ja juttu palaa käräjäoikeuteen. Markkinaoikeus päätti aikanaan, että metsäyhtiöillä oli laiton ostokartelli, eli ne sopivat puun hinnasta. Nyt jopa 10 000 metsänomistajilla on mahdollisuus nostaa korvauskanne vuoden loppuun mennessä. Lähes 700 metsänomistajan asiaa ajavalle Suuri-Savotta-ryhmän Reijo Lahtoselle hovioikeuden päätös oli juhlan paikka. Voitto kotiin. Reijo. Hyvä. Se tarkoittaa nyt sitä, että ne kaikki, meillä on 656 kantajaa, niin kaikkien heidän asia nyt etenee sitten, ja nythän me päästään vasta sitten oikeutta hakemaan. Hovioikeuden päätöksen perusteella käräjäoikeuden on aloitettava metsänomistajien vaateiden käsittely. Tammikuun alkuun mennessä kanteen voivat nostaa vielä jopa 10 000 metsänomistajat sekä useat seurakunnat ja kunnat. Metsänomistajien mukaan Stora Enson, UPM:n ja Metsäliiton hintakartelli pudotti puun hintaa ainakin 1/4 normaalista markkinahinnasta. Kartelli paljastui vuonna 2004, kun UPM itse ilmiantoi sen viranomaisille. Mulla on semmoinen tuntuma, että tähän tavallaan alan ammattilaisetkin haluaa tämän sopan selvitettäväksi ja tämän yleisen ilmapiirin metsäalalla niin paranevaksi. Tämä on niin kuin luonut hyvin paljon, ja tämä puukauppakulttuuri, mikä aikaisemmin on luonut semmoista epäluuloa, niin että tämä on kaiken kaikkiaan kuitenkin puhdistava prosessi. Metsäyhtiöt eivät tänään kommentoineet kartelliasiaa Yle Uutisille. Niillä on 60 päivää aikaa päättää, hakevatko ne asiaan valituslupaa korkeimmalta oikeudelta. Metsäntutkimuslaitos arvioi, että metsänomistajien tappiot saattavat nousta yli miljardiin euroon. Reijo Lahtonen aikoo kiertää loppuvuoden aikana 60 paikkakuntaa ja kerätä yhteen 10 000 metsänomistajaa. Mä toivon, että tällä konstilla saataisiin se vanhat moskat sivuun ja päästäisiin rakentamaan pikkuhiljaa semmoista rehellistä ja reilua metsäalaa. Ja avataan tätä juridista soppaa vähän lisää. Studiossa oikeustoimittajamme Ari Mölsä. Ari, olet myös varatuomari. Kuinka poikkeuksellisesta jutusta me nyt puhumme? Kyllä tämä on erittäin poikkeuksellinen ja harvinainen ja eriskummallinenkin juttu. Ensimmäistä kertaa miesmuistiin pienet ihmiset ja keskisuuret ihmiset käyvät oikeustaistelua metsäjättiläisten kartellia vastaan. No miten prosessi nyt tästä lähtee etenemään? No tilanne juuri tällä hetkellä on se, että 656 yksityistä maanomistajaa, 50 kuntaa ja noin 50 seurakuntaa sekä Metsähallitus ovat esittäneet vaatimuksia tälle konsernille tai tälle kartellille. Tässä nyt tuli nämä luvut vähän myös. No niin, ja vielä on luvassa, kuten tuosta jutusta näimme, niin tämä asioitsija Reijo Lahtonen kerää parastakaan nimiä tammikuun alkuun saakka ja tämä osallisten määrä saattaa nousta tuosta vaikka kuinka paljon. No mitä sitten tapahtuu, jos nämä kartellikorvauskäräjät ihan oikeasti alkavat? Niin, kyllä se tarkoittaa sitä, että jos puhutaan vielä rahoista kaiken lisäksi, niin nämä yksityiset omistajat, he vaativat noin 17 miljoonaa pääomaltaan. Ja kunnat ja seurakunnat vaativat 10 miljoonia. Ja siellä suurimpana omalla junallaan kulkevana vaatijana on Metsähallitus, joka vaatii 160 miljoonaa pääomaltaan. Ja kun nuo kaikki ynnätään yhteen korkoineen, loppusummaksi tulee summa, joka on haarukassa 400-500 miljoonaa euroa. Ja korot ovat siinä raksuttaneet koko ajan. Niin. No kuten sanottu, näitä uusia kanteita nyt on todennäköisesti nousemassa vielä satoja ja tuo summa paisuu kuin taikina jo. Kuinka ihmeessä, jos tämä päättyy Helsingin käräjäoikeuteen, niin kuinka tämä soppa on hoidettavissa? Uskallan kuvitella, että Helsingin käräjäoikeudessa on tänään harottu hiuksia ja pureskeltu kynsiä. Laamani Eero Takkonen puhui jo jokin aika sitten, että jos tämä juttu nyt levähtää heille täydessä laajuudessaan käsittelyyn, se vie 14-15 tuomarityövuoden ja se on poissa kaikesta muusta ja se tarkoittaa kyllä sekasortoa ja kaaosta. Eli pitkä soppa joka tapauksessa edessä. Kiitos Ari. Eteläisessä Suomessa pelti on rytissyt ja tiet ovat ruuhkautuneet.